Kiitos ja lämmintä iltapäivää kaikille. Täällä on aika lämmin tunnelma. Mä olen Satu Suikkanen ja tässä on Jenni Ruohonen. Ja niin meidän aihe on tänään asiakkaan osallisuus raja-arviointitietoon perustuvassa hoitosuunnitelmassa. Ja niin me työskennellään Turun hyvinvointitoimiala vanhusten asumispalveluissa. Ja vanhusten asumispalvelussa Turussa on tehostetun palveluasumisen paikkoja, sitten vanhainkotipaikkoja vielä toistaiseksi ja sitten pitkäaikaishoidon laitospaikkoja. Asukaspaikkoja on yhteensä 1139 ja niistä tilapäishoidon paikkoja 98. Ja meillä tämä RAI-LTC otettiin käyttöön marraskuussa 2013 siitä lähtien asteittain. Ja tällä hetkellä käytössä on myös sitten RAI Screener tilapäishoidon yksiköissä. Ja viime viikon perjantaina 11.5. kun mä katoin laatumoduulista, niin LTC-arviointi oli tehty 940 kappaletta tai 940 asukkaalle. Turussa vanhus- ja vammaispalveluiden operatiivisessa sopimuksessa on vanhusten asumispalveluilla useita RAIn avulla mitattavia tavoitteita. Ja näiden tavoitteiden toteutumista seurataan vanhusten asumispalveluiden johtoryhmässä. Ja sitten näistä tuloksista raportoidaan sosiaali- ja terveyslautakunnalle 2 kertaa vuodessa. Eli niitä ihan oikeasti seurataan. Ja tämän meneillään olevan vuoden tavoitteiden toteutumisen ohella on myös sitten tärkeää seurata tätä trenditietoa. Eli mihin suuntaan joku näistä asioista on kehittymässä vuosien varrella. Ja sen vuoksi tässä taulukossa on näitä lukuja eri vuosilta. Eli teistä katsoin oikeassa reunassa on tämän vuoden tavoitteet ja sen vasemmalla puolella on vuoden 2017 toteutuneet luvut. Siitä vasemmalle on vuoden 2017 tavoitteet ja siitä vasemmalle vuoden 2016 toteutuneet luvut. Ja sitten näihin tavoitteisiin ja miten osallisuus niihin mahdollisesti liittyy. Eli siellä on ensimmäisenä tämä vuoteessa elävien asukkaiden määrä. Ja mä näkisin, että osallisuus liittyy sillä tavalla siihen, että kun asukasta houkutellaan sieltä vuoteesta nousemaan ja avustetaan geriatriseen tuoliin tai pyörätuoliin ja tuodaan vaikka ruokasaliin tai päiväsaliin, niin hän on osallisena sen yksikön elämässä. Hän ei ole yksinään siellä huoneessa. Sitten asukkaiden elämänlaatu on tämä seuraava tavoite, eli ne asukkaat, joilla ei ole aktiviteetteja. Ja tähän osallisuus liittyy sitten sillä tavalla mun mielestä, että ne asukkaat, joilla on aktiviteetteja tai ovat osallistuneet aktiviteetteihin, niin he ovat saaneet päättää itse, haluaako he osallistua, haluaako he tehdä jotain. Ja he ovat päättäneet, että he haluaa tehdä ja haluaa osallistua. Sitten tämä seuraava tavoite on säännöllisesti unilääkkeitä käyttävien määrä. Ja sitten tältä sivulta tämä viimeinen, niin asukkaat, joilla on masennuksen oireet tai masennusdiagnoosi. Sitten tästä tämä ensimmäinen on ehkä nyt sit selkein tavoite, mikä kuvaa sitä osallisuutta. Eli asukas on osallistunut siihen omaan raja-arvioinnin tekoon. Ja tämä keskimmäinen on hoitajan antama aktiivinen kuntoutus. Ja siinä on myös se osallisuus kyllä läsnä, että niin tämä aktiivinen kuntoutus on sitä, että siinä on hoitaja osallisena, mutta että sit asukas osallistuu itse. Että hoitaja ohjaa, opastaa tai tekee osittain puolesta, mutta asukas tekee myös osallistuja tekee itse. Ja sitten viimeinen on niukasti aktivoivaa hoitotyötä liikuntarajoitteisilla. Sitten siirrytään tähän RAI-prosessiin yksittäisen asukkaan kohdalla. Eli siinä vaiheessa, kun hoitoyksikköön tulee tieto, että meillä on tulossa uusi asukas, niin oma hoitaja voi jo katsoa tuloksia sieltä kotihoidon RAIn puolelta. Jos hän on ollut kotihoidon asukkaana tai asiakkaana ja jos hänellä on siellä tehty se RAI. Ja sitten RAI vastaava tai oma hoitaja voi jo tässä vaiheessa suunnitella sen havainnointiviikon ajankohdan. Sitten siinä tulotilanteessa oma hoitaja tai yksikösairaanhoitaja vastaanottaa tämän asukkaan. Ja tässä vaiheessa jo asukkaalle kerrotaan, että meillä on käytössä tämä RAI-toimintakykymittari ja mitä se konkreettisesti sitten tarkoittaa. Ja oma hoitaja aloittaa sen hoitosuunnitelman teon asukkaan kanssa. Sitten on sovittu 1-3 päivän kuluessa siitä, kun tämä asukas tulee yksikköön. Se ei toki tarvitse valmis siinä vaiheessa olla, mutta se on aloitettu. Ja sitten kun asukas on ollut yksikössä 2-4 viikkoa, niin meillä on tapana järjestää tämmöiset tupaantuliaiset.
Siellä on mukana asukas, omainen, omahoitaja ja sitten muusta henkilökunnasta yksikösairaanhoitaja, yksikön esimies mahdollisesti, fysioterapeutti, viriketoiminnan ohjaaja, sosiaaliohjaaja. Välttämättä nämä kaikki ei ole kerralla paikalla, mutta ainakin osa porukasta sitten. Ja tarkoituksena olisi tutustua paremmin tähän asukkaaseen ja niin helpottaa sitä tiedonkulkua sit jatkossa. Eli kun kasvot tulee tutuksi, niin on helpompi sit ottaa yhteyttä ja kysyä asioita. Ja siellä sitten käydään hoitosuunnitelma läpi ja voidaan aloittaa jo tätä elämänkaarikyselyn täyttämistä tai ainakin antaa se sitä asukkaalle ja omaiselle. Eli millaisia asioita asukas on aikaisemmin elämässään tehnyt ja mistä hän nyt nauttii. No sitten kun asukas on sen kuukauden suurin piirtein ollut siellä yksikössä, niin sitten on tämä RAI-havainnointiviikko. Ja omaiselle asukkaalle kerrotaan siitä havainnointiviikosta ja kysytään heidän näkemyksiä. Ja kaikki, jotka hoitoon osallistuu, niin kirjaa sitten sillä viikolla tehostetusti havaintoja siitä asukkaasta sinne potilastietojärjestelmään. Ja sen havainnointiviikon jälkeen sitten se RAI-arviointi tehdään. Ja oma hoitaja on siitä vastuussa siitä arvioinnin tekemisestä ja asukas osallistuu siihen sitten sen verran, kun hän pystyy. Ja sitten kun se RAI-arviointi on tehty ja lukittu, niin sitten hoitosuunnitelma päivitetään. Ja se omahoitaja täydentää sen sitten näillä RAI-tuloksilla. Ja näistä RAI-tuloksista kerrotaan asukkaalle ja omaiselle. Ja sitten vielä tämän jälkeen tehdään hoitotyöyhteenveto. Siinä arvioidaan sitten hoitoa pidemmältä ajalta suhteessa niihin hoidon tavoitteisiin. Ja asukas osallistuu sitten tähän hoitotyön vaikuttavuuden arviointiin. Eli häneltä voidaan kysyä, että ollaanko nyt tehty semmoisia asioita, mitkä sun mielestä olisi oikeita ja miten niihin tavoitteisiin ollaan sun mielestä päästy. Ja tämä on semmoinen puolen vuoden sykli, eli sitten tämä taas alkaa puolen vuoden päästä uudestaan. Eli tehdään se havainnointiviikko, tehdään se RAI, ellei sitten asukkaan voinnissa tule jotain erikoista, niin sitten on tämmöinen oleellinen voinnin muutos RAI ja tietysti päivitetään hoitosuunnitelma. Ja sitten tässä yksittäisen asukkaan RAI-prosessissa on mukana asukas. Hän on ihan keskeinen ja paras tietolähde omien asioidensa suhteen. Ja näitä RAI-tuloksia käytetään asukkaan hoidon suunnittelussa ja arvioinnissa. Sitten asukkaan luvalla omainen on siinä mukana. Hän on myös tärkeä tietolähde. Oma hoitaja on vastuussa sen asukkaan RAI-arvioinnin tekemisestä. Ja sitten kun yksikössä on paljon asukkaita, niin se oma hoitaja tietysti tuntee se 1, 2 tai 3 omaa asukkaastaan paremmin kuin niitä muita asukkaita. Ja RAI vastaava, hän huolehtii yksikössä RAI-perehdytyksestä ja tämmöisistä uusista asioista, mistä täytyy tiedottaa RAIhin liittyen. Hän vastaa siitä, että se RAI-suunnitelma toimii, ettei ne arvioinnit ole jonkun muutaman kuukauden sisällä, koska sitä voi olla mahdoton toteuttaa, että ne on hajautettu ympäri vuoden, ne RAI arvioinnit. Ja sitten hän tarkkailee sitä yksikön RAI-arviointien luotettavuutta. Ja yksikön esimies sitten mahdollistaa tämän koko toiminnan. Eli hän huolehtii, että työntekijät on käyneet RAI-koulutuksissa. Valvoo RAI-vastaavan kanssa yhdessä, että näitä arviointeja tulee tehtyä, ettei ne jää sinne roikkumaan. Tai että niitä ei tehdä ollenkaan. Ja sitten hyödyntää RAI-tuloksia yksikön johtamisessa. Ja tässä on nyt sitten meidän asumispalveluiden lukuja, eli RAI-arvioinnin tekoon osallistumisesta. Tuo ensimmäinen luku on vuodelta 2014. Me oltiin silloin puoli vuotta oltu mukana tässä RAI-toiminnassa, niin silloin asukkaista osallistui oman arviointinsa tekoon pikkusen vajaa 30%. Ja sitten 2 vuotta myöhemmin, 2016, niin asukkaista osallistui jo sitten melkein puolet, hiukan vajaa 50%. Ja nyt sitten tämän vuoden tammikuussa niin hiukan vajaa 80% asukkaista osallistunut. Että perheiden osallisuus ei ole ihan niin hyvin noussut kuin tämä asukkaiden oma osallisuus. Joo. Eli sitten, minuahan jännittää, mutta mä yritän selviytyä tästä. Eli meillä on esimerkki siitä, miten toi osallisuus- ja RAI-arviointitieto näkyy siellä meillä ihan käytännössä sen asiakkaan
konkreettisesti sen asiakkaan hoidossa. Eli meillä on tämmöinen esimerkki asukas. Hän on tullut ympärivuorokautiseen hoitoon vanhainkodin pysyvälle paikalle heinäkuussa 2014. Ja asukkaalle on tehty tähän mennessä 7 raja-arviointia ja 8 on tekeillä. Asukas kärsi tullessaan masennuksesta sekä jatkuvista kivuista. Sitten tälle asukkaalle kerrottiin arvioinnin teosta ja asukasta haastateltiin. Asukas kertoi oman näkemyksensä, jota verrataan sitten niinku hoitajien havaintoihin. Ja RAI-arviointi konkretisoituu hoito- ja palvelusuunnitelmassa, johon kirjataan arvioinnin tulokset, henkilön kanssa yhteistyössä asetetut tavoitteet ja suunnitelma seurannasta. Ja tässä näkyy nyt tämän asukkaan RAI-tulosten muutos 3 vuodessa. Eli toi ensimmäinen on syyskuussa 2014 tehty arviointi, sitten 1,5 vuotta siitä ja sitten tämä viimeinen arviointi syyskuussa 2017. Eli siinä näkyy, että sosiaalinen aktiivisuus on lisääntynyt ja sitten avuntarve päivittäisissä toiminnoissa on vähentynyt. Mielialaoireet on vähentyneet ja sitten kivut on vähentyneet. Sitten me valittiin 3 esimerkkitarvetta hoitosuunnitelmasta. Ja ensimmäiseksi tarpeeksi valittiin ravitsemuksen muutos. Asukkaan RAI-profiilista ja MNS:stä saadaan monipuolisesti tietoa hänen ravitsemustilastaan. Ja asukkaan MNA eli ravitsemustilan kartoitus ja arviointi tehdään asukkaalle aina RAIn yhteydessä 1,5 vuosittain ja sitten kun vointi on muuttunut oleellisesti. Ja sitten perusraportista tulee tietoa muun muassa painoindeksistä, painon vaihtelusta, nestetasapainosta, ravitsemustavasta, ruokailusta ja suun terveydentilasta. Ja sitten tässä on esimerkki, miten se ihan konkreettisesti on meille hoitosuunnitelmaan kirjattu. Eli muistihäiriöstä johtuen ei muista itse ruoka-aikoja, syö itse eteen tarjotun ruoan, ruokahalu heikko, syö pieniä annoksia ja välillä jättää osan annoksesta syömättä. Juo huonosti, syö kaikkea ruokaa, mutta lihansyönti on vähentynyt vanhuusiällä. Lempiruokia ovat juustoiset vihanneskeitot, silliperuna ja pinaattikeitto. Kahvista nauttii erityisesti, jonka juo kerman ja 2 sokerin kerran. Sokerit haluaa erikseen. On mielissään, kun saa aamukahvin vuoteeseen. Tytär tuo asukkaalle virvoitusjuomia sekä marjoja ja leivonnaisia, joita syö mielellään. MNA 23,5/30, riskivirhe ravitsemukselle kasvanut ja BMI 35,11. Me ollaan vähän alleviivattu tuolta, mikä ehkä kertoo vielä enemmän siitä, tai niin kuin erityisesti siitä osallisuudesta. Ja sitten ravitsemuksen tavoitteiksi asukkaalle on kirjattu seuraavat. Syö S-kokoisen annoksen jokaisella aterialla, kykenee syömään itse, juo vähintään 1,5 desilitraa juotavaa jokaisella aterialla. Ja sitten toiseksi esimerkkitarpeeksi asukkaalle on valittu ajanvietteen vähäisyys, joka kulkee myös meillä nimellä kulttuurisuunnitelma ja se laaditaan jokaiselle asukkaalle. Kulttuurisuunnitelman laatimisessa käytetään hyväksi myös sitä elämänkaarilomaketta ja tarve on kirjattu sitten seuraavanlaisesti. Leskirouva, joka työskennellyt myymälän hoitajana ja toimistovirkailijana, viihtyy ihmisten seurassa ja istuu usein päiväsalin nojatuolissa. SES, eli sosiaalinen aktiivisuus ja osallistumisen mittari, 5/6, paljon aloitekykyä ja sosiaalista osallistumista. Pitää kutomisesta sekä palapeleistä ja muistipeleistä, nauttii pienistä hemmottelutuokioista, esimerkiksi kynsien lakkauksesta ja meikkauksesta. Lukee paljon lehtiä, myös runot mieluisia.
Molemmissa silmissä glaukkooma ja kaihi leikattu vasemmasta silmästä heinäkuussa 2017. Katselee mielellään televisiota. Suomalaiset vanhat elokuvat kiinnostaa erityisesti ja nuoruudessa käynyt usein elokuvissa. Kuuntelee musiikkia mielellään ja laulutuokioihin haluaa osallistua. Erityisesti suomalainen tanssimusiikki, joululaulut ja virret ovat mieluisia. Aikaisemmin pitänyt myös tanssimisesta, mutta enää ei jalat kanna, matkustellut myös paljon. Lähtee mielellään mukaan kaikkiin viriketuokioihin, omaiset käy usein vierailulla, keskustelee mielellään sekä hoitajien että asukkaiden kanssa, muistelee mielellään vanhoja aikoja. Ulkoilusta ei pidä enää, koska ei kykene itse kävelemään ja pyörätuolissa pelkää putoamista. Valvoo usein myöhään televisiota katselleen ja lehtiä lukien. Eli aika mahdollisimman kattavasti yritetty siinä kartoittaa sitä, mistä pitää ja sit myös siitä, mistä ei pidä. Ja tavoitteeksi tarpeeseen on kirjattu kulttuurielämysten kokeminen sekä kulttuurisuunnitelman toteutuminen, joka on kulttuurisuunnitelman mukaisesti kaikille asukkaille kirjattu. Ja sitten kykenee lukemaan lehtiä ja katsomaan televisiota ja kykenee osallistumaan monipuolisesti eri viriketuokioihin. Ja sitten me ollaan vielä valittu yksi esimerkkitarve ja se on mielialan muutos. Ja se menee näin, että mieliala vaihtelee usein, saattaa ärsyyntyä, jos toiset asukkaat huutelevat päiväsalissa apua. Kohdistaa hoitajan kiukkua, mutta puhumalla unohtaa asian usein nopeasti. Muistihäiriön vuoksi ei muista hetki sitten läpikäytyä tapahtumaa, vaan saattaa ärsyyntyä uudelleen. Toisinaan alakuloinen ja suree kuollutta miestään ja poikaansa. Aiemmin ollut runsaasti masennuksen oireita. DRS eli masennusasteikko 12/14 ollut syyskuussa 2014, mutta oireet vähentyneet huomattavasti ja mieliala kohentunut. Nykyään useimmiten hyvän tuulinen ja tykkää vitsailla asukkaiden ja hoitajien kanssa. Iltaisin usein pelkää sänkyyn jäämistä ja kaipaa tällöin tytärtään. DRS 2/14, ei masennusta. Ja tähän mielialan tarpeen tavoitteeksi on kirjattu, että menisi hyvillä mielin illalla vuoteeseen ja nukkumaan ja tuntee olonsa tyytyväiseksi ja rauhalliseksi ja kokee itsensä tärkeäksi sekä kokisi sitä iloa siellä elämässä. Sitten tähän esimerkkiin niin lopuksi vielä uudestaan tämä asukkaanvoinnin muutos, joka niissä raja-arvioinnituloksissa näkyy. Eli se sosiaalinen osallistuminen siitä syyskuusta 2014 ollut 1/6 kohtalaisesti aloitekykyä ja sosiaalista osallistumista. Ja syyskuussa 2017 se on noussut 5/6 paljon aloitekykyä ja sosiaalista osallistumista. Ja DRS-masennusasteikko syyskuussa 2014 ollut 12/14, jolla on ollut masennusepäily ja runsaasti oireita. Ja syyskuussa 2017 2/14 ei masennusta. Ja syyskuussa 2014 ollut pain-kipuasteikko ollut 3/3, kipua päivittäin, ajoittain vaikea ja sietämätön kipu. Ja syyskuussa 2017 ollut 1/3, eli kipuja harvemmin kuin päivittäin ja lievä kipu. Ja toi laaja ADL28 arkisuoriutuminen päivittäisissä toiminnoissa ollut silloin 2014 24/28, eli avun tarve ollut autettava silloin ja 2017 on ollut 19/20/28, eli runsasta avun tarvetta. Ja sitten yhteenvetona vielä tähän loppuun, että miksi me valittiin nämä RAI-tulokset.
niin on sen vuoksi, että niistä tulee hyvin esille se, että kun kipulääkitys tämän asukkaan kohdalla saatiin kohdilleen ja näin kivut hallintaan ja lisättiin sitä sosiaalista aktiivisuutta, niin asukkaan avuntarve päivittäisissä toiminnoissa vähentys ja mieliala koheni. Ja myös ahdistusta lievittävän lääkkeen tarve pikkuhiljaa jäänyt kokonaan pois. Kiitos.